kaukokartoitetaan jotain, niin meidän pitää kalibroida se mittaus täällä maan pinnalla tehtävän kenttämittauksen avulla. Esimerkiksi mä pyrin drone-mittausten avulla määrittämään tämän suon pintakosteuden. Ja sen takia mun pitää ottaa tämmösiä pintasammalnäytteitä sitten tästä suon pinnasta. Ja kun ne punnitaan ensin märkänä ja sen jälkeen kuivana, niin me pystytään laskemaan, että mikä tämän sammaleen kosteuspitoisuus on ollut. Drone-toiminnan lisäksi me tehdään perinteisiä hydrologisia mittauksia. Tässä meillä on esimerkiksi tämmöinen pietsometriputki, johon vesi pääsee vapaasti virtaamaan ympäristöstä sisään ja ulos. Se siis vedenpinta asettuu samalle tasolle kuin missä se on tässä ympäröivässä turpeessa. Ja täällä pietsometrin sisällä meillä on tämmöinen vedenkorkeusdatalokkeri, mikä kerää meille niitä vedenkorkeushavaintoja tältä suolta, tästä pisteestä. Esimerkiksi puolen tunnin välein koko maastokauden ajan. Lisäksi otetaan erilaisia vesinäytteitä. Mulla on tässä isotooppivesinäytepullo. Isotooppianalyysin avulla me pystytään päättelemään, että mistä se vesi tänne suolle on tullut. Onko se satanut tälle paikalle vai onko se tullut pohjavetenä. Se on olennaista tällaisten ennallistettavien soiden kanssa, jotka alun perin on ollut voimakkaasti pohjavesivaikutteisia, niin kuin tämä. Lisäksi vesinäytteitä voidaan ottaa, jos halutaan tietää veden kemiallinen koostumus. Halutaan tietää, mitä se suo päästää alapuoliseen vesistöön. Kyllä mä nautin työstäni. Se, että tuolla äsken hirvet mylvi taustalla ja korppi lensi tässä taivaankannen yli Kalkattaa. Matkalla oli metsoja syyssoitimilla. Se, että saa olla luonnonsuojelualueella työksensä ja leikkiä vielä tämmöisillä teknisillä härpäkkeillä niin, että siitä on hyötyä soiden ennallistamiselle ja luonnon monimuotoisuudelle, niin onhan se hienoa. Aineiston tuottamiseen on saatu Euroopan unionin LIFE-rahoitusta. Aineiston sisältö heijastelee sen tekijöiden näkemyksiä, eikä Euroopan komissio ole vastuussa aineiston sisältämien tietojen käytöstä.